ei ollut vittu. Joo. Mä en sano klipaattua tuolla. Sekä kattoo. Meikä on täällä loppissa, meikä spektaa sun. No, mitä vittu? Kopii! Mitä? Mitä vittua sulla? Mulla näkyy, että nuo jätkät veti meihin 15 naamaa, meillä oli 3 HP:ta. Voitettiin se. Mitä vittua? Miten se voi käydä tolleen? No en tiiä. Kopii, miksi sun tiimiläinen afkaa täällä kuolleen? No en tiedä, pitäis jätkällä tehdä jotakin, mutta jätkä vaan. Ei se voi, sillä on 0 Rapi gollia. persereikä. Se on kuollut. Sillä on myös 400 HP:täkin. Ihan vittu mahtavaa. Ei oo mikään vitun juttu. Ja meikä ei saa klipaattua tuota saatana. Kato, tuossa Combat Resultissa eri. Juhis kuoli ja Topi jäi henkiin. Ja Sovera eri. Niin onkin. Topi veti tasuria ja meikä kuoli. Miten ne voit olla noin paljon Topia huonompi? En tiedä vittu. Jos sä menet Matskun kanssa pelaan duoja, niin oota sitten sillä kävis tolleen. Mitä? Että se vaan kuolee yhtäkkiä kun sä pelaat. Tää on asiallinen pöytä mulle. Plussaakin tästä. Vittu, Ai. tää oli asiallinen pöytä. Ei oo Annan mikään goatet juttu, tää että panda. noin tapahtuu. Miten voi olla näin goat tää panda pelaaja? Ihan vittu asiallinen. Toki. Meikä vasta nyt huomas, että tuolla on tuo kortti. Tuo on nopeutus paukut. Jep. Mitähän tapahtuu, jos Topi voittaa tän matsin? Tai Topihan Sai voittaa, viisi. Topihan voittaa tän. Mitä vittua? Mitä tässä nyt saako Topi niinkö first place? Mä otin ikään miinusta just tosta. En, 25 pistettä sai, mutta ihan mielenkiintoinen katso, että mitä vittua nyt tapahtuu. Juhis sai second place ja Topi sai first place. Tuo pitäis laittaa kyllä rendissä. Siellä